kanssa lähdössä katsoa Artiklappan trallia ja tultiin käymään tässä Brilletissä, kun meillä on tämmöiset hienot Tag Heuerin uniikit Night Whistlen lasit ja Vesa halusi kertoa vähän niistä, että mikä niiden juttu on. Eli kerropa, mitkä on Tag Heuer ja Night Whistle? Mitä tarkoittaa? No, tämä Night Whistlehan on sellainen erityislinssi, minkä Tag Heuer teki nimenomaan pimeään ja tämmöisiin haastaviin olosuhteisiin. Hieman keltainen linssi, jos on vähän miinusvoimakkuutta. Ja omista henkilökohtaisesta varastosta on aikanaan ostanut, koska näin valmistus on lopetettu. Ja tämä on se sama kehys, millä Jari-Matti monta vuotta ajoi. Ja näihin kehyksiin on Jari-Mattille monet lasit laitettu tota noin, ja nyt hänellä on vähän eri kehys, mutta nyt jos joku haluaa saada omakseen aidot Night Visionit, niin nämä saattaa olla jopa Suomen ainoat, jotka tällä hetkellä sitten on, että täältä Brilletistä ne voi tulla itselleen ostamaan. Okei, mä katsoinkin, että näyttää tutulta noin kehykset, eli on nähty paljon Inkaar-kameroista tai Jari-Matin haastattelusta Tag Heuerin mallia. Eli siinä on pikkasen kellertävää väriä. Joo, kyllä. Ja suodattaa sitten näkijä sitten sinistä valoa pois. Ja sitten vielä semmoinen niin kuin uusi ominaisuus, joka voisi olla täällä Arktikissa oikein hyväkin, niin on pieni tämmöinen miinusvoimakkuus, joka sitten tämmöiseen lisääntyvää yölikinäköisyyteen, mikä monella ihmisellä on, niin voi antaa hyvänkin. Että testaamaan vaan tänne Brillettiin, niin siitä näkee sitten, tuntuuko siltä, että vois parantaa sitä näkökykyä myöskin huonoissa olosuhteissa. Eli kun alkaa ilta hämärtyä tuolla valkoisten hankien keskellä, niin se keltainen väri antaa pikkasen kontrastia. Se pieni miinus antaa sen lopputerävyyden ja näkee huomattavasti paremmin ja pystyy reagoimaan tilanteisiin erillä. Eli nämä on nyt saatavilla Brilletistä ja hinta meillä on 350 ja vain nopein ehtii. Niitä on yksi kappale ja tällä hetkellä ilmeisesti yksi kappale Suomessa. Tervetuloa!